Tässä koeajoon on nyt tulossa Citroen C4 Cactus. Tämä on käynyt läpi aika perusteellisen kasvojen kohotuksen. Lähdetään kokeilemaan, millainen on Citroenin ase tähän kilpailtuun crossover-luokkaan. Tästä kiihdytetään liikkeelle Citroen C4 Cactuksella ja ensimmäinen vaikutelmahan täällä kuljettajan pukilla on toki se, että kyseessä on kyllä persoonallinen ratkaisu, kuten Citroenilta on totuttu vuosien saatossa näkemään ja kokemaan, että tässä tämä näkymä on varsin toisenlainen kuin niin sanotussa normaalissa autossa. Näytöt ovat tuossa pystyssä ja nopeusnäyttö tai tuo keskimittari on, voi sanoa, tuulahdus Nokian kommunikaattori ajoilta, eli siinä on tuollainen aika matala vaakanäyttö ja sitten suhteellisen pienet kyllä numerot tuolla esimerkiksi bensalle ja muille, että siinä vaatii hiukan tarkkuutta ja totuttelua niihin. Mutta muuten ulkonäkö ja penkit ja tässä tämä koetaulu niin on kyllä varsin persoonallinen ja siinä mielessä onnistunut kyllä muutos. C4 Cactusta tätä kyseistä autoa vie eteenpäin 1,2 litran moottori ja 110 hevosvoimaa ja tällaisissa kaupunkioloissa se kyllä riittää varsin mainiosti, että siinä ei ole kahta sanaa. Automaatti toimii ihan mukavasti siihen sitten jatkeeksi ja varsin helppoa ja pehmeän vaivatonta on tämä ajaminen kyllä, että tällainen helppo pehmeys tässä tuntuu näissä kaupunkitaajamanopeuksissa kyllä. Pehmeyttä autosta löytyy jo sen verran, että kun jarruttaessa ja lähdettäessä niin auto keinahtelee, mutta se on ehkä tyypillistä nyt sitten tälle ratkaisulle, minkä Citroen on tehnyt tuon jousituksensa suhteen, eli siellä on vähän normaalista poikkeampi alusta. Aiemmin oli kaasuneste jousitusta Citroen käytti ja nyt siellä on sitten hydrauliset vaimentimet mukana iskuvaimentimissa ja se sitten tuo omaa jämäkkyyttään sitten tietyssä kohtaa, mutta myös sitten sitä pehmeyttä. Tässä tullaan sitten mutkikkaammalle osuudelle ja tässä on sitten hyvä katsoa vähän, että miten tämä keinahtelee tällaisella tiellä, mutta siellä tämä jousitusratkaisu kyllä toimii, että tulee sitten semmoista vakautta mukaan, vaikka auto muuten keinahtelee pehmeästi, niin eipä tässä sitten sitä keinahtelua enää sillä tavoin ollenkaan tunnu. Näiltäkin osin oikein tuntuu sopivalta ratkaisulta tähän autoon. Takapenkillä Cactuksessa on tilaa aikuiselle aika normaalin verran. Pääntilaa ei ihan suuresti täällä reunassa ole, mutta täällä kyllä aika korkealla mukavasti istuskellaan. Takakonttiin on jonkin verran nostokorkeutta ja sitten suuaukko on ehkä tavallista hiukan kapeampi, mutta muutenhan tänne sitten mahtuu kyllä aivan hyvin tavarat. Kasvojen kohotus on tässä tapauksessa varsin onnistunut ratkaisu. Citroen tarjoaa persoonallisen vaihtoehdon kilpailussa crossover-luokassa.